7. lähtö, Toto Nelosen aloitus ja duon toinen kohde ja 6.5. päätös. Vihdin hevosjalostusyhdistyksen lähtö. Eivät starttaa 1 ja 8. Lähtöauto on lähtenyt liikkeelle. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään lähtölakko numero 7 Moody Sunrise. Nyt on laukalla 3 Hangman Aria, suosikki 4 Passion Dream avaa kärkeen. Näin lähdön selkeä suosikki 1 paikalla, 2 suosikki 2 Kalella Rockharden johtavan kantaan. 9 Willie Kemp on 3 sisällä, 4 sisällä 5 Ivory Queen. Sitten 5 sisällä 11 Choco Caramel ja tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä 6 Morning Workout. Ei enää, sillä 9 Willie Kemp on kääntänyt toisen radan letkan vetäjäksi. 3 ulos, 3 suosikki 10 Kikus Dame. Avauspuolikas numerolle 4 Passion Dream, mennään aikaan 14.5. 7. lähtö, Toto 6.5. päätös, Toto Nelosen avaus ja duon toinen osa lähtö on takakaarteessa. 1400 metriä matkaa maaliin, mennään numero 4 Passion Dream johtaessa. 9 Willie Kemp on puolittain johtavan rinnalla. Toisessa ulkona 6 Morning Workout, johtavaa seuraa 2 Kalella Rockhard, 3 sisällä 5 Ivory Queen. Kaarrutaan etusuoralle, 10 Kikus Damon kolmannessa parissa ulkona. 4 ulkona 12 Jonathan Can Hall, etusuoraa tullaan. Ja 1000 metrin väliajaksi suosikin tahtiin mennään 15.5. 17 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kerrokselle. 5 ulkona on 3 Hangman Aria, siellä on 4 sisällä 11 Choco Caramel ja purkan päättää sisärataa pitkin 7 Moody Sunrise. Talli Karre 800 metriä matkaa maaliin, kärkipaikalla jatkaa numero 4 Passion Dream, rinnalla on 9 Willie Kemp, 2 Kalella Rockharden seuraa johtavaa, 6 Morning Workout on toisessa parissa ulkona, 5 Ivory Queen kolmas sisällä, rinnalla on 10 Kikus Dame, sitten parissa 11 Choco Caramel, 12 Jonathan Can Hall ja porukan päättävät rintarinnan numero 7 Moody Sunrise, 3 Hangman Aria ja 14.5 on 3 puolikkaan väliaika. Tasaisen reipasta menty lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 10 Kikus Dame kirii kolmatta on jo kärjen rinnalla, jossa menee numero 4 Passion Dream. Rinnallaan 9 Willie Kemp, johtavan takana 2 Kalella Rockhard, kolmatta siis 10 Kikus Dame, toisessa ulkona bussissa 6 Morning Workout. Ollaan kartumassa loppusuoralle ja 4 Passion Dream jatkaa kärkipaikalla. Sen takana on 2 Kalella Rockhard, joka saa kiritilaa, kun 150 metriä matkaa maaliin. Lähtee haastamaan suosikkia numero 4 Passion Dream, 100 maaliin. 4 Passion Dream johtaa Kalella Rockhard, numero 2 tulee rinnalle, lähestyy metriltä ja lipuuko kärkeen ykköseksi 2 Kalella Rockhard. Viimeinen 500 tultiin 13.0. Sista 500 Tretton 0. Valmentaja Elina Laakkonen, onneksi se vähän rauhallisempi tapaus, hänet saatiin tästä kiinni. Millä mieli itse odotit tätä tarttia etukäteen nimenomaan vielä tuolta lähtöpaikalta? Ihan hyvillä mieli, että vähän paremmalta paikkaa pääsi lähtemään. Mitenkä tuo juoksun kulku, oliko se sinun mielestäsi optimaalinen siinä kun matkan varrella kattelit? Joo, kyllä se taisi mennä nyt ihan nappi. Mitä suunnitelmia hevosen varalle on tässä, kun kesä tässä alkaa nyt olemaan jo aika pikkuhiljaa tässä päällä? No, tartataan säännöllisesti sillä vaan ja katsotaan sitten syksyllä, millä mallilla se on. No, tällä tavalla jos kulkee, niin mikä sinne ilmoitellessa lämpimät onnittelut? Kiitos.